Joo, no mennään näihin lääkitystietoihin. No, nämähän on ollut pitkään avohilmossa. Ja hilmossakin on kerätty tietoja potilaalle kotiin määrätystä lääkityksestä. Ja tähän nyt ei ole odotettavissa mitään uudistuksia. Tähän on varsin selväpiirteinen sinänsä, että täällä kerätään tietoja lääkkeen ATC-koodista ja VNR-koodista. Ja sitten on vielä tällaisia lisäkenttiä lääkkeen tunnistamiseksi valmisteen nime ja sitten lääkkeen määräämispäivä. Ja avohilmossahan tämä tosiaan tämä, aina kirjataan tämä käynti, kun nämä lääkitystiedot aina kun on ollut käynti. Hilmossa tämä vaatii jatkossa vielä lisää miettimistä, että miten nämä lääkitystiedot kerätään, mutta me ei nyt tässä vaiheessa olla vielä tekemässä merkittäviä uudistuksia. Tässä on kuitenkin sen verran paljon näitä uusia asioita ja tämä halutaan myös tämän kantapalvelujen kanssa harmonisoida sitten tämä lääkitystietojen keruu, niin toistaiseksi ei Hilmoon mitään erityisiä muutoksia. Mä voisin lisätä vielä tuosta lääkehoidosta, että tämän hoidon aikaista lääkitystä, tämähän ei koske sitä varsinaisesti. Ja esimerkiksi nämä syöpätautien sytostaattihoidot, niin nehän tulee kirjata toimenpidekoodeina, että me pystytään sitten myös seuraamaan syöpätautien hoitoon pääsyn tätä liitännäishoitoaikaa. Mä voin mennäkin noihin rokotustietoihin sitten, niin että tämä rokotustietosisältö ei ole tullut mitään muutoksia. Tämähän on ollut avohilmossa ja sitten nyt on myös ollut terveyshilmossa ja näitä tietoja ei saada vielä tuosta erikoissairaanhoidosta kattavasti. Olisi myös tarkoitus, että nämä saadaan avohoidosta vuorosastolta kattavasti myös nuo rokotetiedot. Ja tähän oliko rokotusasiantuntija mitä lisättävää rokotustietoihin, onko Juunaksella mitään lisättävää näihin, ei ole mitään, tämä tieto sieltä on edelleenkin ja rokotusrekisterihän perustuu näihin tietoihin. Olisin kysynyt sitä vaan, että kun tuo on ihan hieno homma nyt, että tulee erikoissairaanhoito tähän mukaan, että saadaan kattavammat tiedot, mutta entäs meidän sosiaalihuollon yksiköt, joissa myös annetaan rokotuksia, että ne jää nyt tästä pois sitten. Tarkoitatko sinä niin lähinnä kotihoitoa ja noita vuodeosa? Laitoshoitoa. Ja palvelukeskuksissakin annetaan ihan. Nehän on tullut meidän rokotusrekisteriin, ne on kirjannut avohilmoon niitä tietoja tällä hetkellä. Että ei välttämättä Helsingin kaupungista kyllä, että en tiedä mistä muualta tulee, mutta se ei ole kattava teille kyllä se tieto. Jutta. Joo, hyvä, että näitä mahdollisia ongelmia tulee esille. Meillä tosiaan oli sellainen käsitys, että ne rokotukset, joita annetaan sosiaalihuollon asumispalveluissa tai muualla, olisi nimenomaan terveydenhuollon ammattilaisten tekemiä, jolloin nämä pitäisi niin kuin kirjata sitten avohilmon kautta ja tietysti nyt myös ilmoon. Mutta jos näin ei ole, niin sitten tietysti tätä täytyy miettiä uudestaan, että miten tämä niin kun sitten ohjeistetaan. No, Helsingin kaupungilla, niin meidän sosiaali- ja terveystoimessa, niin meillähän on kuitenkin näitä ryhmäkoteja ynnä muita, niin ne ovat sosiaalihuoltoa ja niissä on ihan omat asiakastietojärjestelmänsä, mihinkä nämä tehdään sitten nämä merkinnät. Ja ne ei ole avohilmon merkintöjä siellä. Mutta terveydenhuollon ammattilaiset kuitenkin ne rokotukset antaa. Että kyllä ne antaa, mutta ei me heidän takia laiteta uusia suorituspaikkoja. Siis taas opettelisivat käyttämään uutta potilastietojärjestelmää sen takia. Joo, tämä on sellainen haaste taas, että me tähän rokotusrekisteripuolen kanssa tehdään töitä tämän kanssa, että saadaan niin kuin kattavasti ne tiedot. Meillä on myös työterveyshuolto tulossa täältä. Meidän saadaan myös sitten sitä kautta lisää tietoja vielä. Sitten nämä fysiologiset mittaukset. Täydennän, tuo työterveyshuolto oli hyvä analogia, myöskin yksityinen terveydenhuolto, joka muuten myös palvelee osaa tätä sosiaalihuollon toimipisteitä, on myös tulossa, jolloin sitten se seuraava kysymys on, että mitenkäs nyt sitten nämä sosiaalihuollon
terveydenhuollon sorttiset tapahtumat, ja tässä tullaan tähän niin sosiaalihuollon rekisterin tiedonkeruun ja terveydenhuollon rekisterin tiedonkeruun integrointihaasteeseen, varsinkin silloin, kun ollaan tekemässä aivan avohilmon kaltaista työtä. Joo, nämä olivat hyviä kommentteja tästä. Tämä rokotteiden kirjaaminen tulee meille ihan suoraan kysymyksiä aika paljon just sosiaalipuolen laitoksista ja näistä yksityisistä sosiaalipuolen palveluista. Sitten on tämä visuaaliset mittaukset, että tämä on koskettanut hyvin paljon tuota avohilmoa, ja nyt on tarkoitus erikoissairaanhoitoon laajentaa, mitä Jutta sanoikin äsken, tuo paino- ja pituustiedot ainakin, että saadaan sitä PMI-tietoja ja sitä kautta myös sieltä. Ja se paino ja pituus on meille tosi tärkeää edelleenkin tuossa avohilmon kanssa perusterveydenhuollosta, että valitettavasti me ei vieläkään saada sitä kattavuutta, että me saataisiin jokaisesta mittatiedosta, saataisiin lastenneuvosta ja kouluterveydestä tulemaan nämä tiedot tänne, riippuen kun niin on se kasvuseulajärjestelmä, ja sitten kasvuseulajärjestelmä ei välttämättä tule ne tiedot sinne potilastietojärjestelmiin, ja nyt me ollaan aina tutkitaan näitä tietoja aika tarkasti tällä THL:n päässä, ja sitten meillä on nyt aina suuria yrityksiä, että me saataisiin kaikista järjestelmistä kattavasti ne kaikki tiedot tänne, koska se on hyvin merkitsevää tietoa tämä lasten lihavuuden seurantaan. Ja jatkossa meillä on niin jatkossa laajentaa vielä tuohon kutsuntaikäisiin tätä samaa tietoa sisällä, ja parhaillaan tehdään tätä kutsuntaikäisten seulontaa tästä asiasta. Että vaikka tämä on ollut 2011 lähtien tuossa avoilman tiedonkeruussa, me ei vieläkään saada kattavasti tietoja tästä. Että tämä on pitkä tie näistä. Ja tuo EPDS oli jo tuli aikaisemmin perusterveydenhuoltoon. Mutta sitten tämmöisiä, mikä ihan niin kuin lastenneuvola ja kouluterveydenhuoltoon, ihan tämmöisiä uusia tietokenttiä, joka tulee olemaan ehdotuksena meillä siellä, että tuommoinen määrätty ikäisenä lapsista ja lastenneuvolassa ja kouluterveydessä tehdään tämmöinen verenpaineen mittaukset lapsista, niin saataisiin myös tänne tiedonkerun piiriin. Sitten tämmöistä nämä systemaattiset kuulo- ja näkötutkimukset saataisiin niin lastenneuvolasta ja kouluterveydenhuollosta ne tiedot tänne meille päin tulemaan. Ja tuo vyötäröympärys, se koskettaa myös kaikkia perusterveydenhuollon käyntiä, että vyötäröympärys on semmoinen perusmitta, niin saataisiin myös ne tiedot tänne. Tästä tulee kysymys. Onko joku syy, minkä takia nuo verenpainetiedot, jos ne kerran mitataan ja poimitaan lastenneuvolassa, että ne eivät koskisi aikuisväestöä? Luulisi, että se olisi kansanterveyden kannalta aika oleellinen tieto ja helposti poimintamäärityksiin vietävissä. On nyt helppo viedä, mutta se on vaan, että se meidän pitää päättää, jos me otetaan niin koko väestöstä. Ja me ollaan vähän ajateltu, että tämä olisi niin tulevaisuudessa kantatietoista poiminnoista, mutta Jutta, mitä sä tähän sanot? Joo, kyllä ilman muuta, jos tämmöisiä kenttiä lisätään, niin ne kannattaisi silloin laittaa koskemaan koko väestöä ilman muuta, että sinänsä tärkeitä tietoja. Tässä nyt ehkä on se, että kun lähti tämä pohdinta lapsista ja nuorista, niin tämän vuoksi, mutta kyllä kannattaa koko väestöstä sitten kerätä. Joo. Vielä jatkaisin täältä, Ketolan Eeva. Kyllä, kaikki riskitekijätiedot alkaen tupakasta, alkoholista, verenpaineesta, painoindeksistä kuuluvat niihin, joita koskee koko kansaa. Eikö tuo nyt tuo toissijainen niin kuin tiedonkäytön niin kuin mahdollisuus, jos saadaan se laki voimaan, niin auttaa siihen, että me otetaan kannasta nämä tiedot? Miksi ne pitää siirtää niin kuin joka paikasta kahteen kertaan? Kun nämä mittaustiedot menee niin kuin kantaan, niin eikö niitä voisi hyödyntää siitä kautta? Kantatietoja ei vielä arvioitu, että onko siellä mitä saatavissa, että siinä menee vähän pitempi tie. Mutta tämä on ihan hyvä kommentoida. Sitten mä terveyteen... Anteeksi, minulla oli vielä kysymys tuosta äskeisestä. Niin. Kun lapsille on laitettu tuo verenpaine, niin onko sinne joku niinku syy, miksi te haluatte seurata
niin kuin lasten verenpainetietoja, koska se ei kuitenkaan ole heillä vielä semmoinen elintapasairauksien indikaattori, vaan enemmänkin kertoo jostakin munuaissairauksista ja muista, onko siihen joku niin kuin perustelu, että miksi te haluatte sitä seurata. Sehän tietenkin otetaan laajoissa terveystarkastuksissa, otetaan 7-vuotiaana ja 11-vuotiaana ja näin, että se otetaan joka tapauksessa. Seuraatte te sitä tai ette? No, tähän tulee vastaus tuolta meidän THL-asiantuntijalta. Niin on ihan totta, että tämä koskettaa siis ihan ennen kaikkea aikuisia, mutta myös lapsilla lihavuus lisääntyy aika räjähdysmäistä vauhtia ja se on meillä iso ongelma ja sen myötä myös on odotettava, että verenpaineet alkaa nousta, että tämä nyt kerätään näissä ja me sitä mielellään tässä sitä tietoa hyödynnettäisiin. Onko lisää kysymyksiä näitä tähän? Mä tähän seuraavaan, niin nämä terveyteen liittyvät tekijät, niin tähän laitoon, että suun terveydenhuollossa on olemassa nämä omat indeksit, jotka ovat meillä hyvin merkitseviä tekijöitä. Sitten lisätään siihen, me tullaan lisäämään suun terveydenhuoltoon näihin terveyteen liittyvät tekijät, oikumishoidon tarve. Se on semmoinen, mitä tällä hetkellä on valmisteltu tuolla luokituksessa. Sitten hampaiden harjauskertojen määrä. Sitten näistä perusterveydenhuollon puolella ne lisätään tämmöinen luokitus kuin tupakkatuotteiden käyttö. Meillä on tupakointistatusluokitus ollut avohilmossa. Sen lisäksi me laitetaan tuo tupakkatuote, että mitä tupakkatuotetta käytetään, onko se tupakkanuuska vai sähkösavuke ja muu. Ja tämä on niin kuin tämä luokitus on tuolla tehdään tuonne kohdistopalveluun menossa ja sitten on kaikissa näissä eri. Kun määritelty näitä terveyteen liittyviä tekijöitä on niin kuin määritelty valmiiksi jo tuolla eri työterveyshuollossa, äiti raskauden seurannassa ja lasten ja kouluterveydenhuollon ja muissa määrittelyissä. Sitten tuo Auritse, oli jo, meillä avohilmossa oli 2018 tietosisällöstä, se kolmen kysymyksen sarja ja tuo Audit 10. Ja tuo Serad on semmoinen ehdotuksena tuossa, mutta sitä ei ole kohdistopalvelussa jo tällä hetkellä vielä olemassa. Ja tuo Lene-arviot on toinen, mikä on tuonne lastenneuvolan tarkastuksessa tehdä määrätys ikäryhmille, tehdään nämä Lenejä käytetään lasten neurologisen tutkimuksen arvioinnissa, niin siitä se yhteenveto, kokonaisarvio otettaisiin jatkossa myös näihin mukaan, tähän avohilmon tiedonkeruuseen mukaan. Ja tämä lapsilomakin on niin kuin ehdotuksena, mutta en tiedä, onko tämä vielä kokonaan niin kuin Suomessa käytössä. Ja sitten meillä oli aikaisemmin nämä raskauteen liittyvät tiedot raskauden kulusta ja lasketusta ajoista. Mitä Leijalla kysymys? Mä kysyisin tuosta Seradista, että miksi me MMSCT ei sitten oteta, että onko joku perustelu, että tuo Serad otetaan tähän. Ja nämä pitäisi olla aika perusteltuja, miksi näitä laitetaan tänne, koska ne on aina sitten uusia vaatimuksia meidän työntekijöille. Sitten tuosta tupakka nyt, siellä on niin kuin kolme kohtaa, kun pitää käyttää tupakoinnista. Onko mitään mahdollisuutta, että ne voitaisiin jotenkin yhdistää? Et se tupakkatuote, mä ymmärrän, että se pitää olla omanansa, mutta eikö toi tupakkatuotteiden käyttö, se on kyllä ei? Ja sitten kyllä. Tupakointi on tupakointistatus. Niin vähän niin kuin, että voisiko mitään ajatella, että tämmöistä vähän yhdistämistä näiden asioiden kohdalta, että ei meidän toiminnan väkijoudutus, niin paljon näitä sitten joka kohtaa täyttelemään. Sitten Audit C:stä ja Auditista, että sitten kun se tulee, niin toimittaja pitää niin kuin tosi hyvin erotella nämä, että tiedetään kumpi on käytössä, että se pitää jotenkin koodata sitten omalla laillansa kenttä. Niin tämä niin kuin Audit C tarkoittaa sitä auditin sitä kolmen kysymyksen sarjaa ja on tarkoitus, että se kysytään niin kuin ensin ja sitten jos tulee ongelmia, mennään siihen Audit 10. Mutta tämä on niin kuin taas meidän terveytemme henkilöstön niin kuin varmaan parempi vastata, että miksi otetaan määrätyt tupakkalajit on täältä määrätty, että nämä otetaan mukaan. Onko Jutta sulla tähän Seradiin mitään? No niin, tämä on tässä, te voitte antaa kommenttia meille lisää, mutta tuo Lene on semmoinen ollut varmaan kaikissa jo neuvoloissa käytössä pitkään ja nyt on kohdistopalvelun tullut kohdistopalvelun muotoinen Lene-lomake-arviot sinne, että sitä ei varmaan vielä järjestelmissä ole sitä kohdistopalvelun muotoa. Hei, Kaisa. Joo. Riitta Nieminen Innet Oy:stä toimitamme. Joo. Suun terveydenhuollon Joo. potilastietojärjestelmää, niin täällä on nyt tämä oikomishoidon tarve. Ja siellä oli se SH35 oli muistaakseni, mutta oikomishoito on nyt siirretty tuonne
vuoteen 2021 kantamäärittelyissä, niin onko tarkoitus kuitenkin, että tämä tulisi joo, se tulee nyt koodistopalveluun, tulee nyt tämän kevään aikana, ja siinä on tämä on niin kuin ministeriöstä tarve, että tämä on niin kuin kustannustekijöistä, että ketkä menee sen määrätyn pisteen yli, että joo, eli että, tämän osalta joo. Etukäteen ohjelmaan. Joo, mutta en usko, että tätä mitenkään kattavasti tullaan saamaan 2019 vielä tietenkään järjestelmästä vielä kaikista organisaatioista. Lynkistä on sitten vielä tullut yksi kysymys, että onkohan tällainen kuin Atsumen lomake tulossa mukaan? Atsume on käytetty tuolla kouluterveydenhuollon tietorakenteen määrittelystä, niin siellä on vielä, se ei ole kohdistopalvelussakaan se lomake vielä olemassa, että sehän on sen kasiluokkalaisten päihdekysely, niin sitä ei ainakaan tähän ilmoitiedonkeruuseen vielä olla ottamassa mukaan. Siinä on vähän pitempi tie vielä, kun pitää saada, se tulee siihen kouluterveydenhuollon tietorakenteisiin mukaan. Minä menen seuraavaan diaan nyt tässä vielä. No, kotihoidon palvelusuunnitelmasta en tähän nyt lisää uutta, kun tähän ei ole tehty mitään muutoksia, kun tähän tuli meille vuonna 2017. Ja tämä on tarkoitus, että saadaan se kotihoidon laskenta sitten tämän avoimen tiedonkeruun kautta. Ja nyt me tällä hetkellä kotihoidon tietoja arvioidaan täällä THL:ssä ja verrattu siihen kotihoidon laskelmatietoihin ja ei ole vielä kokonaisvaltaisesti annettu päätöstä, luovutaanko sitä kotihoidon laskennasta, että siirrytään kokonaan avohilmon tiedonkeruuseen mutta tässä on niin kesken tämä prosessi, mutta tämä edelleen kerätään kotihoidon tiedot tätä avohilmon tiedonkeruun kautta. Mä olisin kysynyt sen takia, että kun sosiaalihuollon puolella tehdään omaishoidon tuen päätöksiä, niin niitä ei tehdä mitenkään sillä lailla, että niistä tulisi avohilmotietoa. Niin sitä ei tulla saamaan kyllä sitten niin kuin ilman jotain omaa asiakaslaskentaa tai poimintaa. Päätökset tehdään ihan muissa järjestelmissä ja se ei ole mitenkään niin kuin perusterveydenhuoltoa, missä se tehdään. Joo, mutta tämä nyt arvioidaan sitä, että miten me jatkossa tehdään, että onko meillä kaksi keräystä sitten. Ja meillä on myös niitä yksityisiä palvelutuottajia pieniä paljon tässä kotihoidon palveluita antamassa. Niin tässä on meillä vielä haasteita, mutta kuitenkin kerätään tiedot avohilmon kautta. Me saadaan kaikkia muuta tässä kattavuustietoja ja muita tietosisältötietoja tässä tarkemmalla tasolla. Onko kotihoidon palvelusuunnitelmaan kysymyksiä? No sitten meillä on missä jatkohoitoja. Meillä on erikoissairaanhoidon jatkohoito ja perusterveydenhuollon jatkohoito. Ja meillä on perusterveydessä edelleenkin nämä meidän SPAT-koodit, jotka tulee jatkumaan, vaikka SPAT-luokitus on muuten on niin kuin olla lopettamassa sitä luokitusta sen käyttöön, mutta tämä jatkohoito SPAT tulee edelleen jäämään. Ja tässä on nyt nämä olemassa olevat SPAT-luokitukset ja jatkohoitospatit ja mä tiedän, että työterveyshuoltoon voi tulla tästä vielä muutama lisääkin tähän näin, mutta se on keskeisen prosessi. Sitten meillä on perusterveydenhuollossa, että me lähdetään erikoissairaanhoitoon. Se on nyt ollut meillä käytössä jo avohilmossa, että tämä edelleen jatkuu tänne, vaikka meillä lähetteen käsittely oli tässä erikoissairaanhoidon puolella sinne hoitoonpääsyn seurannassa, mutta myös tämä edelleenkin on vielä tuossa perusterveydenhuollosta. Kerätään näitä tietoja. Tätähän me ei tiedetä, miten tämä sitten niin kuin näissä tulevassa soteissa sen tulee muuttumaan, tämä käytäntö. Ja tässä on sitten se erikoissairaanhoidon jatkohoito, mikä se on Hilmon jatkohoito. Ja se on jo Pirjolla oikeastaan. Mä annan Pirjolle enemmän lopunia. Oliko näistä aikaisemmista mitään näistä terveyteen liittyvistä tiedoista mitään vielä lisättävää teille? Siellä on kysymys. Täällä on tullut kysymys, että onko jatkohoito SPAT pakollinen tieto kaikissa käynneissä? No kyllä me ollaan seurattu nyt niitä ihan noissa meidän tulevissa sote-arvioinnissakin. Kyllä me tarvitaan sitä jatkohoitotietoa, että mitä tehdään. Kyllä. Ei ole muita kysymyksiä, niin Pirjo ottaa sen vuoro. Joo, mä sain kunnian näitä viimeisiä slaideja esitellä ja otan ehkä joitakin muita asioita tässä vielä. Eli meillähän on tähän jatkohoitoluokitukseenhan ei tule mitään muutosta erikoissairaanhoidossa. Ja tämä jatkohoito tarkoittaa
sitä fyysistä, että mihin palvelulaitokseen hän ehkä siirtyy vai siirtyykö kotiin palveluja saamaan esimerkiksi kotihoidon tai kotipalvelun kautta. Mä otan tuossa tuon luokituksen, eli itse asiassa tämä meidän Hilmo-jatkohoito on kolmosta, eli kuolemaa lukuun ottamatta, sama kuin se, mistä potilas on tullut fyysisesti. Ja siellä on vaan vasta syntynyt tämän kuoleman tilalla. Toki me kuolleet saadaan myös VRK:n kautta, eli yhdistämällä niitä tietoja näihin hoitojaksotapahtumiin, niin voidaan saada myöskin tähän kuolemaan liittyvää tietoa. Mikä yllättävää, että itse sieltä asiakirjoista on aika hankala saada tämmöistä exitus letalis, kun selvitimme kantayhteistyötä. Eli minkälaisia kantatietosisältöjä löytyy. Sitten mulle oli laitettu tämä, josta oikeastaan, minkä takia tämä jatkohoito tuli mun kohdalle, niin oli tämä hoitojakson tai käynnin kokonaiskustannus. Ja tämähän on tosi tärkeä tieto. Erikoissairaanhoidossahan me ollaan kerätty tätä tietoa jo vuosia, eli tämä tarkoittaa rivitason hoitojakson tai käynnin kokonaiskustannus. Me ollaan saatu jo aika monesta yliopistosairaaloista, siellä vielä taustaitaa olla niitä, joista ei saada, ja muualta taitaa jo suurin piirtein tullakin, ja jotkut keskussairaalat pystyvät tuottamaan. Ja sekä käynnin että hoitojakson kokonaiskustannus, ja tietysti olisi ilahduttavaa, jos tämä tieto saataisiin, eli kustannuslaskenta kehittyisi myös siellä perustasolla, eli saataisiin sieltä avohilmon puolelta myös tätä tietoa. Täällä silloin aikaisemmin keskusteltiin siitä, että kun nämä erikoissairaanhoidon tiedotkin tulevat nyt useammin kuin kerran vuodessa, että pitäisikö tämä kustannustieto saada. Toivottavaa olisi tietysti, että jos te itse pystytte tuottamaan sen, teillähän on niille, jotka tuottavat tietoa, vaikka HUSkin tiedän hyvin, että kerran kuussa ainakin, ehkä joka kerran kun teillä päivittyy öisin, niin tuleeko siihen se kustannustieto sinne omiin tietovarantoihin. Eli jos te saatte itse, niin toki se sitten varmaan onnistuu meillekin. On puhuttu tästä Kannan ja Hilmon tietosisällöstä, ja varsin hyvin ymmärrän, että kun tulee paljon uutta tietosisältöä, niin onhan se aika rankkaa siellä vastaanottavassa päässä, kun joudutaan hyvin paljon niitä kirjauksia tekemään, jos niitä ei automaattisesti tule jostakin. Ja niin kuin sekä Kaisa että Jutta on tuossa maininneet, että meillä on sellainen hanke, jossa me ollaan nyt käyty tämänhetkistä Hilmo-tietosisältöä ja Kantaa läpi. Ja valitettavasti aika vähän me voitaisiin saada Kannan kautta tällä hetkellä. Et se on todella vähän, että se ei ole siinä muodossa, että sille käynnille tai jaksolle, ihan vaikka erikoisalakohtainen käyntitieto tai jaksotieto, niin sellaista ei vielä ole saatavilla, eikä niitä lähetetietoja pystytä sinne tapahtumille vielä yhdistelemään. Ja tämä kustannus on varmaan semmoinen, että se on ihan mielenkiintoinen, että jotkut siellä kantapuolella ovat sitä mieltä, että se ei ehkä pitkässä juoksussakaan onnistu. En tiedä, onnistuuko. Mutta Apotti, ainakin muistan, kun olen yhteistyötä silloin alkuvaiheessa tehnyt, silloin ehkä ajateltiinkin niitä kustannustietoja jotenkin sieltä saatavan, mutta olen ymmärtänyt, että nekin, että teillä on tietovarasto, eli Mynlan kautta tulee se koko kustannuspuoli, ja sitten ne hoitokontaktit liitetään sitten siellä teidän omassa tietovarastossa, ilmeisesti jatkossakin, että sieltä Apottiin ei viedä sitä koko teidän laskutusprosessia. Eli tämä on haasteellista viedä sinne potilastietojärjestelmiin niin kuin sitä koko kustannusrevohkaa. Sitten mulla oli vielä
tämä viimeinen. Minä sydämestäni toivon, että täällä ei ole näitä psykiatrian asiantuntijoita, koska me ajattelimme sivuttaa tämän kohdan nyt tässä ilman, että perehdymme tähän perusteellisesti, koska tähän ei tule mitään muutoksia. Eli tämä tietosisältö on sama kuin se on, on vuonna 18 oppaassa ja vuonna 17 oppaassa. Eli tähän ei tule muutoksia. Se, mitä täällä on kysytty, on tullut meillekin, kun sinne toimenpideluokitukseen on lisätty hyvin paljon psykiatrian toimenpiteitä. Ja osa niistä toimenpiteistä itse asiassa kuvaa meidän näitä HILMO-tietosisältöjä. Kun me ollaan näitä aikaleimoja lisätty, niin tavallaan siellä sitten toimenpiteenä kysytään samantapaisia hoitajan tietyn mittainen käynti, lääkärin tietyn mittainen käynti. Ja kun meillä käynnille pitää kirjata se ammattilainen, joka sen vastaanoton antaa, ja se aikaleima, niin tässä on nyt vähän päällekkäisyyttä. Ja sitä on kysytty, että onko se pakollinen tieto. Ja niin kuin täällä on aikaisemmin tullut esille, niin toimenpiteet, jos ne tehdään, niin ne on pakollisia. Eli tavallaan se psykiatrian toimenpide kuvio, mikä siellä on, niin se on sitten pakollista tietoa. Mutta me tullaan tähän varmaan, tähän psykiatrian toimenpideluokitukseen, niin ehkä vielä käymään sitä tarkemmin läpi. Että haluatko Jutta siitä jotakin todeta? Joo, tosiaan niin kuin Pirjo sanoi, ei mitään isompia uudistuksia ole odotettavissa. Ainoa ehkä, mistä olemme keskustelleet ja miettineet, että hieman täsmentäisimme sitä psykiatrisille potilaille annettua lääkitystä, että sinne ehkä eriteltäisiin se muu lääkitys psykiatriseen ja somaattiseen lääkitykseen, mutta tämä on tämmöinen kuitenkin luokitusteknisesti aika pieni muutos, mutta siitä nyt keskustellaan vielä alan asiantuntijoiden kanssa. Ja tähän mietitään myös tätä raportointia vielä. Tässä on sikäli tärkeitä tietoja, että tässä kerätään tietoja muun muassa pakkotoimista ja siitä, tuliko potilas tahdonvastaisesti hoitoon. Ja näitä seurataan paljon, joten on tärkeää, että nämä tiedot kerätään oikein ja että ne on mahdollisimman tarkkoja. Joo, mä vastaan mielelläni kysymyksiin, jos teillä on jotain näihin kustannuksiin liittyviä tai jatkohoitoon. Ja psykiatriaankin voidaan yrittää tässä vastata tai ottaa ainakin sitten niin kuin listalle, että voidaan myöhemminkin vastata, jos ei tässä pystytä. Onko Sanna-Mari siellä? Mä annan sitten sulle, oli vielä yksi. Ai niin, mutta peruuntuminen, tästä puhuttiinkin jo aikaisemmin, tähän ei ole tullut mitään muutoksia. Tämäkin on avohilmon perusterveydenhuollossa on tämä käyttö, että peruuntiminen, että pitää saada siihen hoitoon pääsy seurantaa, jos asiakas peruu sen, tai sitten organisaatio peruu sen ajan. Että. Mutta tähän on niin kuin puhetta, että tätä voisi laajentaa niin kuin erikoissairaanhoitoonkin, mutta se on niin kuin vielä keskeisen prosessin. Oliko tästä mitään kysyttävää? Kellään? Oliko sieltä päästä? Itse tästä asiasta ei ollut tänne tullut kysymystä, mutta juuri tuli kysymys liittyen noihin psykiatrian toimenpidekoodien kirjaamiseen. Eli kysytään, että milloin on tulossa koulutusta psykiatrian toimenpidekoodien kirjaamisesta? Mikko Härkönen OPER-yksiköstä. Eikä tosiaan meillä on tämä psykiatrian ja mielenterveyspäihdetyöhön on valmisteilla omat tämmöiset minimitietomäärittelyt siitä rakenteesta kirjaamisesta, mitä kirjataan psykiatrian ja mielenterveyspäihdetyön puolella. Ja siellä rakenteessa hyödynnetään näitä psykiatrian toimenpidekoodeja. Ja meillä viime perjantaina oli täällä tämmöinen pieni, tai siis oli avoin työpaja,
tästä aiheesta ja varmaan tässä kevään aikana pidän vielä toisenkin työpajan, kun asia vähän meidän puolella edistyy. Ja kun nämä tietojen määrittelyt on saatu valmiiksi tämän vuoden aikana ja ne julkaistaan koodistopalvelimella, niin siinä kohtaa tulee sitten tämä rakenteisen kirjaamisen opas osa 2 ja sinne tulee oma lukuunsa psykiatrialle, missä täällä käyttöä ja käyttäjiä ohjistetaan sitten siinä kirjaamisessa, että on tulossa kyllä. Kiitos. Mä ottaisin vielä esille sen, nämä reaaliaikaiset ja ei-reaaliaikaiset käynnit. Niitä on kysytty nyt jo vuoden 2018 oppaan osalta. Ja eikö ole, Jutta, niin, että tulet päivittämään näiltä osin pikaisesti vuoden 2018 oppaan? Että se olisi hyvä todeta tässä. Joo. Me tehdään tämmöinen erillinen ohjeistus, tämmöinen niin sanottu pikapäivitys siitä, että nyt sellaiset etäasioinnit, jotka korvaavat sen tavanomaisen vastaanottokäynnin, eli tämmöisen fyysisen käynnin, niin ne voidaan ilmoittaa ajanvarauskäyntinä. Ja silloin, jos ne ilmoitetaan, niin on erittäin tärkeää eritellä se, että kenelle se käynti oli, oliko lääkärille vai hoitajalle. Eli se ammatti ilmaistaan sitten näillä ammattia koskevilla luokituksilla. Eli tällaista muutosta olemme parhaillaan laatimassa ja pyrimme saamaan sen mahdollisimman pian julkaistua. Ja tämä ammattikoodi on tosi tärkeää, koska voi tulla satoja tuhansia uusia käyntejä. Ja me ei pystytä sitä perustelemaan millään, koska meillä on nyt näissä etäasioinnoissa, vaikka hoitopuheluissa, niin meillähän on sisältynyt tietosisältöön lääkärin. Et lääkärille sellaiset hoitopuhelut, jotka korvaavat käynnin. Ja jos meille nyt tulee sitten satoja tuhansiakin vaikka uusia käyntejä, niin meillä pitää olla joku perustelu, että miksi. Kun ne upotetaan nyt sinne meidän tässä vuonna 2018 meidän ensi uusinta käynteihin. Ja vasta sitten seuraavana vuotena 2019 meillä on yhteystapa, jolloin me voidaan erotella sitten niitä. Lynkistä taitaa olla kysymys. Mä palaan Lynkkiin. Tuli aiemmin kysymys liittyen juurikin näihin ammattilaisten tietojen kirjaamiseen. Eli yhdestä sairaanhoitopiiristä tuli kommentti, että kaikille käynneille ei vaihdeta oikeaa vastaanottajaa, jos käytössä on yhteisiä kirjoja. Niin niihin se vastaanottajatieto siis täytyisi erikseen vaihtaa. Joten tässä vähän heitetään nyt pallo tiedolle, eli Effikaan pitäisi saada jotain automatiikkaa tunnistamaan sen käynnin vastaanottajan. Tällainen kommentti sieltä. Merja Seidler ja Vantaan kaupunki Kuntoutus. Olemme olleet sitä mieltä jo pitkään erityistyöntekijöiden osalta, että nämä THL:n toimenpideluokitukset, niin kuin myöskään ne SPAT-luokitukset, ei kuvaa sitä työtä, mitä erityistyöntekijä tekee potilaan kanssa. Tähän toivoisin, että jotenkin puututtaisiin tai tartuttaisiin. Tiedän, että Kaisa Mölläri on ainakin ollut tässä aktiivinen ja näitä toimenpideluokituksia on yritetty uudistaa, mutta ne ei vieläkään vastaa sitä todellisuutta, mitä oikeasti tehdään. Onko tähän jotakin tulossa, jos psykiatriankin on tulossa hyviä uudistuksia? Joo. Ihan noin nyt näiden tilastojen rekistereiden näkökulmasta vastaan. Eli tämä on ollut kaiken kaikkiaan aika semmoinen haasteellinen osa-alue, tämä kuntoutus. Mutta se, että me pystyttäisiin jotenkin kuntoutuksesta järkevästi keräämään tietoja ja raportoimaan niitä silleen, että niitä tietoja voitaisiin sitten myös hyödyntää, niin
tästä kuntoutuksesta täytyisi jotenkin saada semmoinen tarkka käsitys, että mitä tapahtuu, missä sitä järjestetään, millä tavoin, mitä siellä tehdään. Ja sitten täytyisi myös tietysti nämä tietojärjestelmät ja kirjaaminen saada sellaisiksi, että niitä pystytään niitä tietoja keräämään kootusti. Siinä on paljon monenlaisia näkökohtia, jotka nähdäkseni ei ihan ole niin kuin sillä tavalla niin kuin samalla tasolla kuin tämä muu. Tavallaan niin kuin tätä tiedon keruuta ei pystytä tekemään samalla tavalla kuin tästä muusta terveydenhuollosta, mutta se on ilman muuta sellainen alue, jossa pitäisi tehdä jotakin. Mä oon tästä täysin samaa mieltä, että tämä on sellainen osa-alue, johon pitäisi nyt kyllä puuttua ja katsoa, että miten tämä asia saataisiin kuntoon. Ja arvelisin, että yksi, mitä pitäisi kenties tehdä, on lähteä niin kuin erittelemään tätä vuodeosastohoitoa. Meillä on laitoshoitoa tai tämmöistä vuodeosastohoitoa, jonka osana annetaan myös vuodeosastohoitoa. Ja jotta sieltä saataisiin niin kuin se kuntoutuksen osuus esille, niin meidän täytyisi tehdä jotain tälle vuodeosasto- ja laitoshoidon tiedonkeruulle ja raportoinnin. Se on niin kuin ainakin yksi osa-alue, jolle pitäisi niin kuin tehdä jotain, että me päästäisiin sitten tässä kuntoutusasiassa jotenkin eteenpäin. Eli tärkeä asia, jolle pitäisi ihan, olen samaa mieltä, tehdä kyllä jotain. Puheenjohtaja, tosiaan Mikko Härkönen, Operin kohdistopalvelusta. Mehän tosiaan teemme yhteistyötä Kuntaliiton kanssa näiden erityisterapianimikkeistöjen osalta, että Kuntaliitto ylläpitää ja päivittää yhteistyössä Operin kanssa näitä toimintaterapianimikkeistöjä tai sitten fysioterapianimikkeistöjä, että vaan niiden kautta kirjaaminen pitäisi kyllä mahdollistua myöskin täällä eri organisaatioissa. Sitten toinen asia varmaan tämä toimintakykyasia, ICF-käsitteet. Siinä varmaan, jos Matti Mäkelä haluaa kommentoida lisää, niin varmaan sen käyttö niin kuin laajenee ja tuota, on varmaan hyvä huomio varmaan näissä ilmoitustiedoissakin. Kiitos. Nyt me ollaan puhumassa Hilmo- ja avohilmotiedonkeruista ja siinä tämä haaste, että pystytään tunnistamaan kuntoutusprosessit, kuntoutustapahtumat ja siellä tehtävät toiminnot, on kyllä aika eri tason haaste kuin se, mihin Mikko tuossa lopuksi puhui. Siis ei nyt tässä yhteydessä kannata ICF ja toimintakykytietomallia vielä tähän kauhean paljon tuoda. Tosin nostitte sinne jo näitä toimintakykymittareita tähän tietosisältöön, Lene ja Ceradia ja audittia, jotka on osaksi ne on toimintakykytietoa. Mutta tuo, että toimintoa kirjataan esimerkiksi fysioterapianimikkeistöllä tehtyinä toimintoina, mutta ei kerätä osaksi Hilmoa ja avohilmoa sillä koodistolla, on tämmöinen tähän rekisteritiedonkeruuseen liittyvä yksinkertaistusratkaisu on ainakin mahdollinen tulevaisuusnäkymä, että se tieto saadaan poimituksi, jos se kantaan viedään niillä nimikkeistöillä, niin se poimitaan nimikkeistöillä ja raportoidaan sillä karkeistuksella, mikä siihen sitten raporttina tehdään. Ja silloin ei tarvitse koskea siihen, mitä kentällä kirjataan sitä itse toimintoa ihan niin tarkasti kuin sitä siellä halutaan kirjata. Ja luultavasti tässä kannattaa niin kuin tätä Hilmo- ja avohilmotiedonkeruuta kehitettäessä tuolta osin jäädä odottamaan se kantatiedon toisiokäytön mahdollisuuksia. Mutta tämä kuntoutustiedon jalostaminen indikaattoreiksi, jotka kertoo kuntoutusjärjestelmän tuloksellisuudesta ja kohdentumisesta. Siitähän kuntoutuksen uudistamiskomitea asetti aikamoisia haasteita myös THL:lle, että sitä tulee kehittää ihan niin kuin Jutta tuossa kuvasi. Ja eikä se ole kiinni pelkästään siitä
toimintoluokituksesta, vaan todellakin siitä, että kyetään tunnistamaan kuntoutusprosesseja, jotka tapahtuu osana kaikkea muuta sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Ja siihen me joudutaan tässä tänä vuonna ja ensi vuonna rakentamaan, niin kuin vastaamaan joillekin tavoilla. Tuskin kuitenkaan niin, että ne tällä aikataululla vaikuttaa hilmo- ja avohilmotiedon keruuseen. Mutta se on, otetaan tietysti haasteena vastaan. Mä voisin vielä lukea tänne lynkkiin kuntoutuksesta tulleen kommentin. Eli tänne on kirjattu, että kuntoutus tulee koodata eri tavalla kuin akuuttihoito. Siun sote ratkaisi neurologialla tämän niin, että hoitojakso katkaistiin, kun akuuttivaihe oli ohi ja kuntoutus alkoi. Joku teistä kommentoida? Tämä on aika mielenkiintoinen ratkaisu, koska meillä ei tällä hetkellä ole erikoisalaa kuntoutus. Eli meillähän talon sisällä, jos hoitovastuu siirtyy siis sairaalan sisällä erikoisalalta toiselle, niin silloin tehdään kaksi hoitojaksoa. Mutta tavallaan tässä on, ei ole ilmeisesti erikoisalasiirto, vaan tässä on jonkun erikoisalan sisällä tapahtuu tämmöinen akuuttihoidosta siirtyminen niin kuntoutusjaksolle. Toki meillä on sellaisia yksiköitä, joissa on sitten omia ihan tämmöisiä kuntoutus toisen tyyppisiä, että lähtee kuntalaskutus ja kaikki muuttuu, mutta en tunne tätä, mutta ihan mielenkiintoinen ratkaisu. Jatkan vastausta hieman. Todella mielenkiintoinen ja ihan ymmärrettävä ja fiksu tapa yrittää ottaa esiin niitä hyvin kuntoutuksellisia osia tästä sairaalahoidosta. Mutta sehän sivuuttaa sen kuntoutuskomitean määrittelytyössä selvästi tunnistetun asian, että kuntoutus on kiinteä osa kaikkea hoitoa, myös sitä akuuttihoitoa ja myös sitä avohoitoa ja pitkäaikaistakin hoitoa. Ja tämä ei ratkaise silloin, tämä Siun soten ratkaisu, vaikka se tekee tuon yhden jutun, niin se ei ratkaise koko kysymystä, vaan sitä joudutaan todella työstämään. Ja ehkä se joudutaan sanomaan, että ei se oikein voi tämän työpajan tehtävä olla nyt. Mä olisin vielä halunnut kysyä sitä erikoisalojen välistä siirtoa, kun mä ymmärsin, että se lopetettaisiin tässä, vai tulkitsinko mä väärin, koska sehän on aiheuttanut meille tietynlaisia ongelmiakin, että kun saman talon sisällä siirretään, mutta se erikoisala onkin sama, niin silloin siitä ei ole tullut, ja silloin se hoitojakso on niin kuin näyttäisi yhtä pitkältä, ja sitten se saattaakin olla kuitenkin jotenkin poikkeava, ei kaikki erikoisaloja voi erikoistua, niin kuin saattohoito tai no sama erikoisalaa, niin pitäisi saada niin kuin jotenkin pätkittyä niitä. Mutta mä olin luullut, että se lopetetaan tässä vaiheessa. Joo, tosiaan tämä Hilmon hoitojakso käsitehän on siis sellainen, että se rajautuu erikoisaloittain, että kun Hilmossa on nämä erikoisalat näytettiin tuossa aiemmin ne luokitukset, eli jos potilas siirtyy kirurgialta sisätaudelle, niin silloin alkaa uusi hoitojakso. Mutta jos esimerkiksi siirtyy kirurgian sisällä vaikka sanotaan urologialta vaikka gastroenterologiaan, niin ei tule uutta hoitojaksoa. Eli tämä on niinku tämmöinen hyvin kriittinen lähtökohta tälle Hilmon niin kuin hoitojaksomäärittelylle. Ja tietysti uusi hoitojakso tulee, kun siirrytään sairaalasta toiseen. No, nyt sitten kun tämä kysymys aiemmin esille tästä, että nyt muutetaan tätä saapumistapaluokitusta, niin jäin miettimään, että pitäisikö tässä sitten kuitenkin pikkusen peruuttaa tai sanon näin, että ottaa kuitenkin sitten sellainen luokka käyttöön, jossa otetaan huomioon nimenomaan tämmöiset tapaukset, jotka eivät tule päivystyksenä, eivätkä tule
hoidon varauksella hoitoon, vaan ovat juuri tällaisia siirtoja erikoisalalta toiselle tai sairaalasta toiseen, jossa ei voi niin kuin selvästi sanoa, että potilas olisi nyt päivystyspotilas tai sitten on selvästi ennalta varattu aika. Eli tulisikin tämmöinen kolmas luokka, johon sisällytettäisiin nimenomaan tällaiset siirrot sairaalan sisällä tai siirrot sairaalasta toiseen. Eli tämmöinen ikään kuin, käytän nyt termiä välimuoto, vaikka se ehkä on hyvä termi, mutta kuitenkaan ei voida sanoa, että on kyse päivystyksestä tai tämmöisestä elektiivisestä hoitojaksosta. Että semmoinen ehkä pitää sittenkin lisätä tähän luokitukseen. Että tätä kysymystä täytyy kyllä nyt miettiä, että tämä oli oikein hyvä, että tämä tuli esille. Tätä voisi täydentää, että tämä erikoisalan siirtohan tarkoittaa nimenomaan, että se hoitovastuu siirtyy, jos se on ollut joku tämmöinen epämääräinen vatsavaiva. Ja todetaankin, että hän on ollut vaikka sisätautiosastolla ja sitten todetaan, että tämä onkin kirurginen tapaus ja siirretään kirurgin hoitovastuulle ja kirurgian erikoisalalle. Niin tämähän tarkoittaa tämän tyyppisiä siirtoja. Meillä on sinänsä kaikki diat käyty läpi, aiheet käyty läpi. Haluaisiko joku vielä kysyä? Ihan jos on jäänyt joku kysymys kysymättä tai kommentti kertomatta, niin nyt on vielä aikataulun puitteissa mahdollista esittää kysymyksiä tai kommentoida. Kommentointiaikaahan on tosiaan sinne tämän kuun loppuun. Mutta toivomme tosiaan, että aikaisemmin ehkä jo pystyisitte laittamaan niitä kommentteja ja kysymyksiä, niin me pystytään sitten paremmin niihin reagoimaan. Ja jos pystytte, niin olisi kiva tietenkin, että ehkä organisaatiotasolla kokoatte vähän sinne samalle lomakepohjalle ne omat kommenttinne. Mutta toki saa ihan tietenkin yksittäisenä ihmisenä. Ja se osoitehan, se näkyy tuossa, se on terveyshilma@thl.fi. Ja helpottaa meidän työskentelyä myös se, että jos te siihen sähköpostin aihekenttään otsikoksi laitatte kommentit 5.2.2018, niin ne poimiintuu sieltä sitten meidän jatkokäsittelyyn helpommin. Meillä oli tämä luonnosversio Excel on siellä verkkosivulla. Mä voin lähettää vielä sen uudestaan, samoin kuin tämä webcasting-tallenne jää verkkoon. Ja sen voi katsoa tai sitä voi jakaa sitten organisaatiossa kollegoille. Mutta haluaisiko Kaisa tai Jutta vielä sanoa tästä työterveyshuollon uudistuksesta, joka ei ollut tässä luonnosversiossa vielä mukana? Joo, meillä on työterveyslaitoksen kanssa tehty niin kuin tietosisältöä ja katsottu myös, ja samaan aikaan nyt työterveyshuollon tietorakenteita on myös määritelty THL:ssä, että meillä on vielä työterveyshuollon tietosisältöä, tullaan vielä lisäämään tähän, mutta se on pelkästään työterveyshuollon niin kuin käytössä ne luokitukset, mitkä me tullaan tähän HILMOon lisäämään sitten vielä 2019 versioon, että ja ne varmasti meidän seuraavassa työpajassa on näkyvilläkin, mutta me ei vielä niitä julkaistu, kun me halutaan vielä kommentoimaan heidän työterveyslaitoksen kanssa vielä tarkemmin niitä tietoja. Mutta lisääntyy vielä vähän niitä määrätyissä heille tärkeissä luokituksissa. Lynkkiin tuli vielä yksi kysymys, ehkä Kaisalle suoraan, että avaisitteko hieman tuota 10 tunnin sääntöä näiden avohilmojen koonnissa? Mitkä sen taustat ovat? Minä onkin ymmärrä, mitä ne 10 tunnin säännöt ovat, että tietääkö, voisiko ne selkeyttää sieltä? Jos kysyjä nyt kuuli tämän vastauksen, niin laitatko vähän vielä lisää tietoa, että me osataan paremmin vastata tähän kysymykseen? Tässä kysymyksessä ei ole asiaa avattu tämän enempää nyt. Palataan siihen hetken päästä, jos saadaan vielä lisää täsmentävää. Sitten voi vaikka meille kommenteissa laittaa sitä vähän tarkempaa vielä. Avata sitten tarkemmin meille, me voidaan sitten vielä keskustella, mitä se tarkoittaa.
Eli tosiaan täällä on kirjattu kyllä näitä kysymyksiä ja kommentteja. Suvi Vaini on täällä niitä kirjannut. Ja tosiaan, mitkä on täällä Lynkissä tullut, niin ne otetaan talteen, jos ei tässä kaikkeen ehditty ottaa kantaa tai jäi muuten huomaamatta, että ei sillä tavalla varmaan mikään jää huomioimatta. Niin, meillä on sillä tavalla alustavasti sovittu ja uskallamme jo sanoa, että 9.4. järjestetään uusi tämmöinen työpaja tai seminaari. Siinä vaiheessa meillä on kyllä jo aika valmis sitten tietosisältö, eli lähinnä se on sitten sitä läpikäyntiä yhdessä. Ja lähetetään siitä sitten kanssa kutsu teille kaikille. Ja sitten varmaan tässäkin välissä, jos tulee niin määrätyillä ryhmillä, että haluaa enemmän keskustella meidän kanssa, niin tietenkin me antaa heti aika semmoinen. Ja varmaan tietojärjestelmän toimittajien kanssa käydään vielä tarkempaa keskustelua tässä, että mitkä on mahdollista saada tiedot 2019. Joo, kiitän myös vielä meidän koko Hilmo-tiimin puolesta. Täällä on ollut erittäin hyviä kysymyksiä ja kommentteja, ja nämä auttaa nyt eteenpäin työstämään tätä tietosisältöä. Nyt on hyvä tilaisuus kommentoida ja ottaa esille sellaisia asioita, joita teidän mielestä on aina pitänyt muuttaa näihin Hilmoihin. Tuoda myös ehkä esille sellaisia asioita, jotka on ärsyttänytkin ehkä tässä vuosien varrella. Nyt on hyvä tilaisuus tehdä tämmöinen perusteellisempi remontti näihin. Mutta tosiaan omasta ja meidän Hilmo-tiimin puolesta niin oikein paljon kiitoksia näistä erittäin arvokkaista kysymyksistä ja kommenteista. Joo. Kiitoksia kaikille.